Tylsintuvettä ja toivottaa oikein hyvää lauantai-iltaa jälleen kerran. Ilta on alkamassa vasta, joten pysykää hereillä. Laitetaan sauna tuosta suoraan päälle, niin tulee tehokkaasti tämä homma näillä sähköhinnoilla. Lämpenee muuten huomattavasti nopeammin nyt, kun ne uudet kivet tuossa noin, niin oikeasti se on parikymmentä minuuttia pääsee jo tänne, näin se on 60, niin se riittää. Okei. Jälleen kerran Nigidi itselle kiitos. Tämmönen pullo olisi tänään makutestissä. Oho, mulla on tää vaaleanpunainen paita tässä valmiiksi, koska tulin irvistelemään ja yskimään hyvinkin paljon miehekkäästi. Ja tämähän on sitten Famous Maria Sharps jälleen kerran product of Belize. Belize, jaahas. Ja tää olikin erikoinen, tää on Grapefruit Habanero Pepper Sauce. Elikkä tässä voi olla jo jonkinnäköistä mielenkiintoa maussa. Se edellinen oikeasti, se meni korviin asti vielä sen jälkeen, kun lopetin tuon videon kuvaamisen, ja se oli ihan törkeä, se meni ihan läpi. Mutta katsotaan, minkäköistä tekstiä täällä on, laitoin taas lukulasit päälle. Ja tässä siis ainesosat on greippimassa. Onko tuossa oikeasti katainen habanero chili? Sitä on 28% etikkaa, sipulia, suolaa ja limemehua, valkosipulia ja sinappi uutetta, kun tuossa lukee. Joo, tää on siis turvaväli, muistetaan. Niin tää on aika jännä varmasti. Suolapitoisuus on 3 grammaa 100 grammassa. Soossi kauppamaahan tuoja. Eli sitä kautta tätä näin Belizestä asti tänne siis säilytä jääkaapissa avaamisen jälkeen. No en ole avannut vielä, mutta on tää siellä ollut, koska niin kuin muistetaan, niin näähän ei ole niin tulisia sitten, kun ne on tuolla jääkaapissa viileessä. Ja tästä pidetään kiinni. Nyt availlaan tätä tässä näin. Tässä on aikamoinen setti päällä. Avataan se tuosta noin ja nyt pistetään. Tässä on hieno kierrekorkki. Ja tässäkin on tuommoinen muovijuttu edessä, mutta siinä on siis pikku reikä siinä on. Niin kuin ettei mäkään sitä viimeksi yrittäisi sit kaataa minkään muovin läpi, mutta sheikataan taas. Noin. Otetaan ykkösolutta pohjalle. Ja ruvetaan laittaa teelusikkaan. En uskalla tälläkään kertaa enemmän, tää on pikkasen isompi, mutta. Katsotaan, tulisiko sitä tosta noin ihan tuohon. Nyt tästä näin niinku, tää antaa katsoa tällä varovasti tätä taas. Elikkä onkohan se joku ennusmerkki siitä, että älä vedä hirveästi kerrallaan, mutta ui saatana, nyt sitä on tää pitkiä poikia. Noniin, päästään heti pesuhommiin. Ja tää siis tuli suoraan niinku yli. No joo. No, pistetään sitten suoraan huiviin ja lähetä sen enempää. Käydäkää katsoa muuten sitä Nigidi-kanavaa. Hui vittu, mä oon nyt tuolta. Hui vitsi, tää on hyvä. Tää on hyvä. Vitsi, mikä maku. Tää on vähän paha tällaisella, että on tässä saunan lauteella nyt tässä lauseessa, kun mä istun normaalisti tässä ylhäällä, mistä mä kuvaan, niin tuohon niinku valuu kaikki mahdolliset hiet, mitä niinku ihmisestä putoaa, ja toi on just toivottavasti sillä alueella, missä niinku istuu, niin siihen putoo, niin tää ei ole yhtään niin tulinen kuin se hot sauce hornetti. Kyllä tääkin kun alkaa jälkikäteen tässä, niin selvästi tulee tänne suuhun semmoista mukavuutta, mutta siis tää on niinku todella hyvä makuista, ihan paras soosi, mitä on niinku maistanut tämän Maria Sharpsin suuhun. Vielä kertaakaan. Mutta suosittelen kokeilemaan tätä, jos vain jostain saatte, niin ihmeessä. Tässä on ihan törkeä hyvä, kun tässä tuli se lime tosi hyvin. Ja pieni greippi. Ja uskomattoman hyvän makunen. Jes. Tää on ihan 5/5 sossi. Tätä niin kun täytyy käyttää hartaasti mietit, että mihinkä. Tää on kuitenkin niin pikku pullo, että tuossa meni puolet tonne noin, niin että mihin tätä käyttäisi. Siinä on se täti, ketä tätä näin niin kuin tekee ilmeisesti. Niin
tää niinku, tää on just sopiva. Tää on just sopiva. Tää niinku, voisin kuvitella, että tää menisi, mikä kahden kanssa tää sopisi ripsien kanssa oikein hyvin. Tänä ajattelin muutenkin savustaa noita siipiä. Kävin hakemaan tuosta lähikookaavalta. Itellä oli noin savupurut loppu, niin kävin hakemaan pari boksia hornetteja. Ja heitän ne tuonne noin puoleksi tunniksi savustimeen. Mulla on semmoinen sähkösavusti, että siinä ei ole tuota, tätä termostaattia ollenkaan, että pääsisi säätelemään sitä lämpötilaa. Se vetää koko ajan full lämpötilalla sitä, niin sen takia mä vähän vielä mietiskelen, ettei ne palas sinne, mutta ei. Katsotaan, sitten mä pidän puoli tuntia siellä niin ja sitten saa olla. Mutta okei, 5 minuutin video tuli tästä vähän turhan pitkä tähän tylsyyteen, joten ei muuta kuin oikein hyvää viikonloppua kaikille ja ostakaa, myös jostain löydätte, kokeilkaa, maistakaa, erittäin hyvän makuinen, sopivasti tulisuutta, mullekin jopa, mäkin kestin tämän huomenna pöntöllä, varmaan ei ole niin paha tilanne. Ja tota, tervetuloa uusi kanavan tilaaja, 52 tilaajaa, ja pahoittelen, että unohdin mainita, että kuka hän olikaan, mutta tota, kävin hänen kanavallaan myös katsomassa ja hyviä videoita sielläkin, siellä oli roiskelleppää makuullisesti ainakin. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa ja palaillaan, moi!